Joo, tervetuloa taas tänne Amnesin mahtava maailma, yes sir, ja tälle. Näin se menee, elämä eteenpäin, back to game. Me ollaan täällä näin, ja voisin kyllä sanoa, että ei helvetin saastanaan 16. Ja sillä lailla. Mennäpä heating roomiin takaisin. Vakkoilin tuolla vähän juttui. Haluatteko se nähdä siisti? Do you want to see something freaking cool? Siinä on avain. Joo. Oho, I have itching. Joo niin, hyvä että kerroit mullekin. Nähdään. Ovi kiinni. Meillä olisi mistä oven kiinni, mutta ei se pistetty. No mut hei, meillä on nyt avain taskussa. Vaikka vähän kuoltiin. Fucking nice. Kattokaa se, toi on vielä tossa. Siis on. Joo, voisinko sanoa, että ei hitto. Tämä on se ovi, mikä on lukossa. Siinä on tämmönen rusty key. Se menee sinne ja suhisee päässä. Ei suhise. Jaa, hyvä. Mitäs meillä täällä? Joku ördästää vähän, mutta ei haittaa. Antaa ördää. Te ei kinosta ördäyksestä. Mitäs meillä on? Siellä on tollanen, että se tonne noin. Ei oo muuten öljy. Ehkä me tarvitaan öljy. Se oli kivasti piilos, joo toi avain siinä. Täällä on tämmösiä. Tämä on hyvä. Joo. Siinä on taulu, joka on vähän shaisena. Täällä on tämmönen. Varmaan mene sinne. Vähän yritin, mutta ei se halunnut mennä tuon ukkelisen. Niin. Jaa, mitähän täällä? Täälläkin joku saatana avain jossain piilossa. Siinä on taas tuhat juttu. Hei, tossa on kirje. End of the hall. Okei. Okay. Such a clever boy. Okei. Okay. Sillain. Mitähän sitten? Me varmaan pitää päästä sinne huoneeseen. Missähän täällä on joku salainen vipu, mikä räjäyttää seinän paskaksi ja päästään eteenpäin. Ei mitä saatana? No niin, sieltä tullaan. Joo, opa siellä. Minä menen tähän. Hui helvetti, kun tuli nopeasti. Älä nyt yhtään huijosiin, kun minä tutkin tää. Tutkimusmatka menossa. Hei, täällä on öljy, vähän siisti. Hei, joo, moro. Joo, missähän meillä olisi? Siinä oli öljy. Joo, moi. Missä meillä olisi jotain siistiä? Mä nyt yhtään tykkää, kun sä oot siinä. No, jumita siinä. Minä menen tänne. Tulee kanssa hirveä sykkeä takana. Olla. Missä me ollaan? Joo, moi. Päähän se sykki. Niin, me ollaan täällä. Me ollaan vielä tähän samassa paikka. Vitsi. Vitsin vitsi. Pysyhän siellä. Siihen niin tollanen. Mistä se lisää sellasi? Tulee vaan tänne. Sä oot tämmösen hyllykön tästä näin. Tykkäät sä hyllykästä? Ei tykkää. Se oli Ikealla aatikko. Siellä. Tonne väliin varmaan me. Hei, älä tuu tänne. Tee tämmösen hypyn tänne päin. Haluatko siellä juomista pikarista? Käydä kysy. Haluatko? Siinä ois. Siinä on viini. Suoraan tehtaalta. Piiri pieni pyöri. Mörkö siinä pyöri. Ah, se on pää palannut. Okei, siinä jumittaa. Otapa sit penkki itsellesi. Istu alas, niin ei jalat väsy. Pistä sun läpi se. En pistä. Heitä sun naamaa sillä. Haluatko valoa?
En anna. Pistä suuhun tommonen. Mikä sun jalkaa on vaivaa? On muu tuokin tosta. Hei, nyt se yrittää tulla sen. Siinä se on! Oho! Pisti musiikit pois! Aika hillitä, mukka! Tuikkas vaan, nyt loppu musiikit. Siinä vähän derppailee. Mitäs kuvi tuolla? Joku ukkeli tuolla ja... Okei. Hei. No, ei kuulu musiikkia enää kuule. Haluatko se syödä koppakuodeisiin? Ota sit. Ei halunnut. Meneekö noin pöydät saiseks? Huita se kerran. Anna paukku vaan. Kiitti. Heitä noin tonne. Ja älä tuu siitä. Tämä on nytten haastattelu. Aika hirveen näköiset kädet sun. Se on vähän niinku saksikas käsi Edwardi. Semmonen elokuva, muistaakseni. Hei, otetaan sun... Oh, nyt kohta flippaa naamassa. Ota vähän tommoista. Hirveen näköinen ukko. Kokeillaan tämmöstä. Älä vielä huujo. Älä huujo, ukko. Ota ohovi. Mistä tohon tommonen juttu? Pysypä siinä. No ei saanut pysy. Huita se niin, että hän lähti karkuun. Jaa. Jaapa. Joo, siinä huito. Yrittää tulla sieltä taas vähän kikka. Ollaan nyt täällä puolella. Luetaanko iltasatu? Joo, katsotaan, miten saan. Looking. Itsehere. Okei. Okay. Eiku, onkohan toisen äijä, joka tuli sieltä, niin käydä katsoa, onko se auki. Ei varmaan käydä. Bunch of junk. I'm missing something important. Hei. Tulikko nää sieltä reijästeenestä? Hitton titton. Nyt taas vedetään aineet. Siitä nimittäin on. Juu. Tässä on verta. Moro. Mitäkö nyt hirveesti mitään liiverit näy? Tässä jossain hillittömässä piilossa. Jossain tää. Syhällä se ukkeli on. Antaa olla. Oh, minä menen nyt tänne taas. Käänny nyt kattoo se seinä sieltä. Äsken kattoo, kun se tuli hirveä sykkää perästä toi örkki. Meidän ääni lähtee. Joo, on se kiipeä. Juu. Ai niin, tää meni rikki tää seinä tästä näin. Ei se ennen kuin mesta jysähti vaan. Sieltä se tulee toi örkki. Joo, juoksepahan tänne näin. Huitas taas! Hirveä ukko. Mitäs meillä on? Meillä on toi avain. Kyllä tää nyt pitää jotain olla. Hei, voisitko se nyt painu perseeseen sinne? Kiitti. En jaksa sen leikkiä hippaa. Onko se vielä tää? Toivottavasti ei. Missä me nyt ollaan? Joo, nyt on ovi auki. Onko siellä vielä tää? Se tollanen noin. Nyt tutkita. Hetkinen. Verinen hyllykkö. Ikean ohjeet on ollut vähän vinossa, niin on tullut haaveri. Ei se haittaa. Hei, kato. Kattokaa. Jumakata. Täällä on hillittömän siisti vipu. Meneekö ylös vai alaspäin? Joo. Vähänkö nyki? Ota kukat mukaan. Ei oteta. Mennään tänne näin. Tosta vaan näin. Sitten vastaan. Päästiin vissiin eteenpäin vähän siisti. Joo. Täällä on näköjään kirjahylly. Ja musiikki jatkaa pauhamista. Aha, siihen loppu se. Hullu sokkelo. Hui helvetti, kaatu melkein päälle ihan, että... No, ei kyllä paina paljon nää vekottimet. No.
näköjään tämmönen, että... Noi. Hyppäde! Kaatade! No, näin se menee. Onkohan tuolla jotain, en tiedä. Ei kyllä paljon paina nää. Nää on sitä lastulevysteet. Mitäs täällä on joku luukku? Päästäänkö me sinne? Aukase, kiitos. Joo, näin. Mennään alas. Varmaan kuolla, mutta ei saa haittaa. Me ollaan kuoltu aika monta kertaa jo. Huh? Likainen tunneli. Pako helvetistä. Tunnelia pitkin. Kohtuliko mörkö sieltä edestä. Nelinkonti. Joo, taas on sama layoutti. Tunnelissa siis. Ha? Täällä on pimeetä. Joku örisee. Siinä on kirje. Okei. Okay. All the keys for it. Nyt joku hirveä mörkö takana. En uskalla painaa mitään nappia. Mitähän siinä sanotaan? Joo, pistät kaikki terminaaliin, niin veivät lähtee helvettiä elämää. Mulla on pusi. Joo. Good luck. Hitsin pitsi. Oskan nois. En uskalla koskea tuohon avaimeen vielä. Varmaan hyppää silmillä. Täällä on joku tämmönen. Sekin se hyppää siitä. Onks me öljytä? Ei. Nyt tulee jengi, saatana! Ei tullu. Ui hitto. Hyökkääkö toi kimppu, en tiedä. Siellä on tollanen! Juttele itekseen. Se on toinenkin. Heitetään niille tollanen noin. Haluatko se tommosen? Ei sitä kiinnostanut. Joo, tää vetää Zetaa. Ota avain. Vanha avain. Iron plug. Joo. No fuckiksi sitten. Painutaan eteenpäin. Ei kai siinä muut sitten voi tehdä, kun painut tänne päin. Joo. Käydään tuikkaaseen. Mikä toi aivan muuten kävi? Sleeping area. Tuleeko joku vastaan? Ei tuu. Vähän hönki joku siihen malliin, että vois tulla jengi. Käydään splukaa toi. Numero kakkonen se. Se heinäänkin. Sen koneeseenkin ja... Sit mennään. Missä se ovi tossa? Ovesta sisään ja nyt varmaan nyki taas niin saatanasti. Ehkä se haittaa. Mitä tuo lukko? Ihan. No niin. Diaso alkakoon. Ei ois paha. Varmaan kuin 2 FPS tässä. Ei jes. Öljykä jo. Joo. Kerättiinkö me tuolta muuten vasemmat silloin kaikki? Täällä oli vissi portaali kyllä vaan. Nohoin. Sieltä niin. Numero 2. Jups. Nohoi. 6 monta näitä vielä. 1 pitäis löytää. Siit päästä. Missä me se löydetään? Meillä on nyt avain sinne jonnekin. Sleeping area. Onko se 1 meistä siellä? Mitä tuo pääs oli? En muista. Käydä kattoo. Eikö se oli siellä 1 meistä, ei mennä sinne. Se arkives taisi olla täällä jossa. Kives. Vähän hyvä.
Mutta missä on sleeping area? Te nyt hyökkää kimppuun taas. Kyllä ne vähän tuli päälle. Ei se haittaa. No, kiitti. Tää oli upstairs. Täällä näin. Se on lukos. Se muuten meni siihen. Mennään me tänne. Joo. Aika siisti. Näin se menee. Oho. No ei se haittaa. Ei haittani ollenkaan. Ja taas lataa. Ja jes. No niin. Onko meillä diasovia? On vähän se. Ihan pikkasen. Kyllä se sit nyt ei oo enää hirveä. Joo, jätetään tää tähän näin, kun päästiin uuteen paikkaan. Ihmetellään sitten seuraavassa jaksossa, mitä sieltä löytyy. Alright, nähdään siellä päin ja näin päin. Morra.